Today we have a list of top 5 scariest jumpscare. Scary alerts. Número 1. Very scary y jumpscare. Scary alerts. Se karkusta. Ei jumalauta, näin pelkästään ihmistä nähnyt ikinä. Vittu mä tapaan sut saatana. Ala vittu mennä siitä. Mä poliisi. Kaikki ne kädet ylös. Kaikki ne kädet ylös. Ei vittu. Ylös. Siis mitä helvettiä, me oltiin töissä täällä. Oltiin harjaavoimassa, mitä helvettiä. Ei tällä oo mitään ainakaan tällä jätkää. Tällä kaverilla ei oo mitään. Tälläkin on täysin tyhjä. Sano Me ollaan harjaavoimassa. Ei vittu. Saanko mä jatkaa töitä? Kiitti. Turvasitte vielä seluun, että saa jatkaa. Oot sä ihan kunnossa? Joo. Lentää. Siitä on kyllä näköjään oli. Että saatana oli me... Nonni, että sillain vittu. Jututta mitäs vittu tekee. Kuuleeko 65? Se oli sen näköistä, mitä voi kysyä. Kuulee. Mitenkä kun tuossa oli tuo bati ja se varmaan 200 hyppäsi tonne vuorille hirveällä powercameella, niin voidaanko me tehdä sille, että mennään asemalle ja postipaketilla lyön putkaa ja sitten vähän jutellaan sen kanssa? Joo, totta kai. Itse asiassa helvetin hyvä idea. 99 hoit. Powercame sit. Kesket takaa. Mitä mies, hää? Se oli temppu, mä oon Tucsoneissa. 1032. I'm free. Eipä ollu. Hello, motherfucker. Okay. Anteeksi, mä oon uustanut. Miten mä saan puhelimen pois? F1. Nyt demoni riivas. Jätkä sai Mitä vittua? YKP:tä. Laittoit sä mulle YKP:tä? No voi jumalauta, mä muutaman vitun rinkulan tekkiin tossa. N, Y, T, nyt. Vittu, jättä pyörii. Juuso. Se vittu nää päästään lujaa tossa. Ui saatana. Ei! Oot pelannut asetta? Mulla oli ite kirves kädessä. Ei ollut kirvestä kädestä kun mä Oli. sulla osoitin aseella. Ei ollut kun sä otit sen vittu käteen, mulla on klippitilanteesta. No Okei. niin justiis. No niin, pistä bännelle jo. No niin, Nonni. pistä bännelle. Täytyykö siellä hakemuksia pistää oma puhelinnumero vai tämän? Peli. Älä saatana laita omaa. Pikku pilapuhelut tuli. Sä oot mun tautana äkkiä lähteä vittu hommaa uutta puhelinnumeroa. Kyllä mä muuten näen sen täällä. Siitä. Ove hyvä. On täällä haluaisi hyvä asentaa. Onko tää nyt Arvotaanko me tuossa Onko Skylla? tää nyt ihan legit juttu? Joo. Eihän tommoista kato kukkaa. No eikä löydy.
paljon tulossa. Mut tommosta ei kyllä silti kato, kun... No vittu, jos mä olisin antanut potkut niin, et sä ois päässyt sitä ovesta. No kun mä avaisin se viimeisen sekunnin. Et ollut nisti pihalla. Onko sillä joku? Ja minne se akka meni? Ei se oo mikään nisti, kun se on potentiaalinen asiakas. Muista äänestää nissistä tietenkin. No vittu, kauan sulla nyt kestää? Mä laitoin jo laskun. Eikö vittu. Joo. Joo, joo. Tänään on laittanut 70. Fanno sì, muriro mi panni sì. De camasla, beberà, siamo già. Lascio sì.